kaikille, se on Sword of Iron täällä jälleen kerran. Me tänään siis Minecraftin parissa. Me koitetaan keksiä jotain rakennettavaa, kun kuva jo sanoi semmoista, että te olette halunneet jotain rakennettavaa, mutta tarvitaan. Jos me te haluatte, että me rakennaan sen, me tarvitsemme kyllä semmosia itemeitä, mutta tarvitsemme eka mennä nukkumaan. Siis tämän pelissä. No yötä ja cactus green. Kiveä mulla on. Mä taidan vaan varmuuden vuoksi mennä hakkaan lisää kiveä. Ehkä puuta. Mä teen vaan puu akseen samalla. Mä tein nyt vaan nämä, koska mä tarvin uuteen omaan rakennuksen. Omaa tavaraa pitää. Mitäs on se, mikä mä tein viime jaksossa? Okei, mennään vaan hakemaan vaan sitä cobblestonea ja sit mä menen hakemaan myös sitä torsei on. Mä en mennä tosi ihan joskus toisten kanssa tonne. Mä menen säästin vaikka Taas! Juma! Mulla ei oo ase. Todellista. Mulla ei oo aikaa. Mulla ei oo asetta. Mulla on huono ase. Arvasinkin, että mä... Nyt kun en toisi äsken se jätkä. Sä olisit voittaa sen. Mitä mä voitan? Itse mä olen aikaa. Lisä ironia. Tää muuten muistaa. Tää vaan muistaa, että... Tää vaan myös toivoo, että... Miten kuolee? Onks toissa kultaa? Vaan mulla... Eiku, on mulla Iron pikakse. Olin jo sanomassa, että mulla ei oo Iron pikakseen. Ui, Iron suoni! Nyt tuli iski kultaa, mutta se on oikeastaan hyödytöntä. Tarvitsee tehdä tästä jotain. Typerä ääni saa mut oikeesti kauheesti pelottamaan mua. Mikä ääni? Zombie ääni. Ohoi! Nyt tuli Iron suoni. Iron suoni, siis katsojat, Iron suoni. Jos nyt mä mietin, että miksi mä vaan hakkaan Iron Apulla, mä säästän sitä siihen, jos löytyy timanttia tästä kaivoksesta. Sitten mulla olisi ainakin varmaan joskus varmaan jotenkin laskeessa, niin mä katsoin, että tuossa oli redstone. Mä en vielä mene tuonne. Ani, mun piti kerätä sitä cobblestonea, eikä tämmöstä kamaa. Ootas, mä hakkaan oikeastaan nyt täällä. Pikakseen. Ah, täälläkin on pieni osa tätä paikkaa. Ai crap. Toi tuli. Holy crap! Mä en enää muista muuten, mistä mä tulin jotain. Tää ei tule mistään muualta. Ui! Isä! Mistä sä oot tamalteen? Tämä on pari skeleetti. Saanko mä huolta? Mä ei silti vielä riitä tähän. Perustetaan tähän, että ei oikeasti pelottaa. Nyt tulee joku oikeesti joku seikä, mä saan sydäni. Mistä se on sydäni?
Ootas kuolosta jotain kamaa. Tää on aika huono paikka olla täällä. Mulla ei oo asettaa. Miks mä en oo muistanut tehdä asetta? Tää minipesä. Otetaan tästä 40, katsotaan mistä siitä tulee. Nyt vaan. Pitää muistaa mistä puhuttiin. Siinä. Otetaan kunnos loppuun taas vielä lisää. Takaisin. Crap! Mitä lisää ironia? Iron suunis sun Suomen varjele taas. Pikkujombit. Ettekin alkaa, mä hävisin joskus kerran Minecraftissa pikkujombille. Täältä kiperä. Mä oon pois vaan, mä oon elä. Sä et saa ehkä elää. Sä kuulet. Sä et taa, sulla on vaikka vähän huonompi elämä, mutta mulla on sieltä parempi elämä kuin sulla. On elää. Goodbye. Tävi uudestaan taas. Mä nyt meillä on elää. Laitetaan tohon itse asiassa. No niin, sitten enää mennään hakemaan sitä sitä puuta ja sitten me voidaan aloittaa se rakennushomma. Mun ei tarvitse vielä syödä. Puuta, juu, sitä vielä. Sitten me voidaan aloittaa ihme, vaikka meidän laulu oma toisen talon rakennus. Minä puhun. Oikeastaan en ole oikeastaan vielä keksinyt, mitä minä rakentaisin. Tässä, kun minä vielä nyt tätä teen, niin minä voin keksiä annetusta. Vitsit. No, rakennetaan. Pari minsaa vielä. Nyt ainakin pitäisi. Katsotaan vaan rakentaa nyt jotain. No toi auto yleensä rakentamista. Tuohon jätetään tilaa ovelle. Ei ehkä taida riittää nää kohtaistoneet. No toi ei kuulu suunnitelmaa. Kaikki aika tähän mainaamiseen. Se tätä nyt tälleen. Nyt vielä puuta. Rakenna linnoitus. Itse asiassa sekin on myös hyvä idea. Nyt siinä on hyvä pohja jo. Taas rakennetaan. Ai niin, tässä ei ole lentämis. Mä jo kuulin, että mä olin jossain kreatiivisessa. Olin sanomassa jossain suurvilla. Mehän just ollaan suurvilla. Rakennetaan tälleen ja sitten sille tulee kansalaisvankin. Hieno. Oho. Aika hyvä. Joo. Jatka. Mistä sinne mennään muuten sisään? Mä tein siihen oviaukon. Mä olisin jo just äsken sanonut TAU! Mutta niin sitten mä muistin heti, että mulla oli se oviaukko. Nyt sitten tämän ihan
niin täydellinen. Näytäs nyt mikä on sitten. Tässä ei ole vielä ihan voi katkaa. Mulla on jäi just sopivasti näin kaksi. Mutta hei, kiitos vaan kaikille katsojille. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, muistakaa painaa tykkäysnappia ja muistakaa myös tilata kanavaa. Ja sitä myös sanon, että mä en oikein ole keksinyt tälle paikalle vielä mitään jotain koristejuttuja, mitä tähän voisi laittaa. Joten te voitte myös itse kommenteissa laittaa, mitä tähän laittaisin tähän mun bunkkeriin. Ja se olisi vaan tätä, että kiitos vaan kaikille katsojille. Muistakaa painaa tykkäysnappia ja muistakaa tilata kanavaa. Ja se olisi tätä, että moi moi! Moi!